No niin, eli messiin lähti tosta noin räpylät ja muut sukelluskamat, puku sekä klapeja. Tää on hauska, tää on ihan läpimärkä mun puku nimittäin. Mä olin eilen niin väsynyt, kun mä tulin himaamaan, otin tän pihalle kuivumaan ja mä nukahdin, heräsin aamulla. Ja nyt tää on aivan läpimärkä tää puku joka puolelta. Meni helvetin hyvin puvun kuivata se eiliseltä päivältä. No ei voi minkään. Joo, tosiaan tulee tää pleitti. Hanskat on vielä kans märät. Vaikka oli sisällä nuo hanskat, mutta juu. Moikka rakkaat muksut, tervetuloa uuden sukellusvideon pariin. Ja tänään onkin tosi jännittävä päivä, nimittäin lähdetään käymään sukeltamassa, mutta nähdään elämän ensimmäisen kerran Tepa 01 livenä. Ja totta kai Kuusela on messissä ja tänään lähdetään käymään, missä me lähdettiin käymään? Vessössä. Mä lähdetään käymään Vessössä näyttämään vähän Tepalle näitä tämmösiä Vessöön uimamonttuja. Sää näyttää tällä hetkellä aika tämmöiseltä vetiseltä, mutta mitä mä kattelin, niin pitäisi ehkä aurinko näkyä, mutta ei sillä oikeastaan veden alla väliä ole, että sataako vai paistaako. Mutta siinä vaiheessa kun paistaa makkarat, niin sitten alkaa ole väliä. Mutta joo, lähdetään hakemaan aamusämpylä ja katsellaan miltä Tepa näyttää. Ei kovin pitkälle päästy, kun torvet soi taustalla, onko se Tepaleissa? No onhan se saatana, naama on tuttu, mutta ikinä livenä nähnyt. Marjes. Äijä oli ihan ajoissa. Marjes, Antti Marjesta. On se saatana pitkä äijä, jumalauta. Kato. Nyt olisi lippu mukana, laittaisin päähän kiinni. Käydään hakee tää aamu. Käydään hakemaan jotain aamu. Palaa. Otin paperia mukaan, niin pääsee riuulle. Joo, meillä on vähän haasteita tuon sukeltamisen kanssa, kun täällä on vähän vaikea maan omistaa. Se on kaivannut tämmösiä vitun kuoppia tai ojia tänne joka paikkaan, että autolla enää mihinkään pääse. Ja sit tuolla missä olisi tie menee, niin se on vetänyt sinne tommoset ihan helvetin isot kivenlohkareet eteen. Niin lähdetään kattoo, että jos tästä ei ole kovin pitkä matka, niin tää auto tohon ja tullaan sitten tänne sukeltelemaan sitten. Tästä on ennen päässyt kato. Ja tässä on tää. Ai mitä onkin hyvä. Aika deitsetä maisemat muuta. Näyttää muuten todella hyvältä. Ai ja hiekkarannatkin tässä. Meillä nuotiopaikatkin suoraan tossa noin kato ollut. Otin vähän polttopuitakin mukaan. Niin... Ai saatana, tää on hyvä. Tämähän voisi olla yhtään parempi. Jätäänkö me autot tonne noin? Jos me kasataan setit siinä ja otetaan selkää ja mennään suoraan veteen, niin ei tarvittais mitään säräpellä. Jep, tehdään näin. Ja näin tehdään. Te tuut turha reissu, niin saat vähän tarroja. Hei, mulla on vaihtokauppana takaisin tarroja. Mitäs sulla? Tarroja. Ai jaa. Mä voin antaa lisääkin. Ainakin yksi tälleen, kun mä meinasin just, että sulla on tää tuuninkin auto, niin tuuninkin auto vaatii tuuninkin tarroja. Ai saatana, hoho. Onne. Miksi se on muuten ropelin kova? Kato, mä löin sit droneilla kilpaa silloin. Sen takia toi oli niin tuttu paikka, kun se pelto on niin rällä. Niin totta. Mä sunkaan RC-hommista kuvaushommista keskustelua. Niin ollaan puhuttukin, joo, muistan kyllä, mutta en mä tiedä, että se on ihan tarroja tälleen näitä. No. Vittu, mitä äsken hieno. Tohon kato ropeli päähän. Ropelihan. Joko lähetään? Tänne puku kiinni ensin. Joo. Ja pullot selkään. Vettä sitä kaatamalla ja aurinkoista päässä. Kyllä. Tyyli edellä.
Tiskihanskat laitettu. Joo. Teipillä Ja kiinni. sitten kun ammutaan laserilla sua päähän tuot avaruudesta, niin hanskat ei mene, kun ne on siniset. Hanskat ei mene, koska ne on siniset. Oot sä nähnyt niitä Mauvin videoita? On nähnyt. Musta puku ja siniset hanskat. Ei saa. Mä en rupea muuten. Saavat kynitä. Mitäs siinä oli? Siellä on. On kuule hyvä juttu tämä. No niin perkele. Saatiin kamat päälle ja jätkät pakotti mulle nämä isot pullot ja tuot on jo hiki päällä ja aivan loppu. Oi oi. Tää tästä iloksi muuttuu. Joutuu vetää tuon mun painemittarin tohon nyt tuollaisella patentilla. En tiedä näkyykö se tuollaisella sähköjohdolla, kun mä oon hukannut tosta yhden osan. Niin mä en tiedä, jäikö se eilen sitten tonne. Että onko se tippunut himaa vai onko se sitten tippunut tonne eiliselle kuvauskeikalle tuonne Pellinkiin. Täällä sitä mennään kun Ellun kanat peräkkäin. Vähän klapeja ja makkaraa ja sen sellaista mukana. Jaha, sitten mennään. Oja vapaati ekaa. Tohon suuti vaan. Tulla kompastili kolmia. Jääkö tää kupliminen? Ei kuulu sanaakaan, mutta Ei kun tehdään silleen, että millä nimellä se olisi Kuusala? sano Kaapo. Kaapo. Jos Kaapo tulee silleen, että se tulee periaatteessa vikaan ja mä menen ekana. Antti tulee keskellä. Pulloa koputut. Onks toi vuotaaks toi samalla aikoina ennenkin vai vuotaaks se enemmän nykyään? No mä tuusin vierellä, niin mennään. Ete vaan tuu perässä.
joku ihme juttu, kun tossa sukeltaa, niin tää tuo niinku vesisumua niinku mun suuhun koko ajan. Mä en ole varma, onko se sumuu niinku koko ajan enemmän. Mitä? Tuo niinku vesisumuu täältä. Kompressorissa täytät pullo. Mikä? Minä kompressorissa täytät pullo. Ihan sukellus. Okei, se on ihan niinku kunnon kompressori. Joo. En mä tiedä, puskeeko se sit kato samalla vettä tuolta, kun se pulputtaa tuolta ilmaa. Voi olla joo, koska jos se kunnon sukelluskompressori ja se on kumminkin varmaan seuran, niin se on katsastettu ne jutut.
Huhhuhhuh. Tunnin sukellus, 70 minuuttia. 8,1 enkt. Ai Ai vittu, täällä ollaan. Ai saa. Huhhuh. Alaselkä niin vitun kipeä, ei mene jalat tässä suorassa. Antti on haaksi rikkoutunut. Antti on haaksi rikkoutunut. Ai vittu. Mulla on alaselkä niin paskana, että ei mitään järkeä. Ai oh. Kattokaa minkä myrsky heitti rannalle. Tuli niin jumalaton aalto. Joo. Tosiaan toivottavasti tästä näkyy kuvasta jotain, nimittäin mä oon mennyt GoProon tänne linssiin sisälle vettä, että se on huurteessa, mutta käydään nopeasti meidän aarteet läpi. Eli löydettiin tämmöiset sukelluslasit, tuli samanlaiset kuin mulla. Sitten löydettiin tämmöiset aidot beiranit, vai reipanit. En tiedä mitkä on, mutta aidot ne on pakko olla. Sitten löytyi vielä golfpalloja ja sitten on se yksi räpylä. Hullut aarteet. Tuhansien euroja arvosta. Tämä voi laittaa se otsikkoon. Löydettiin tuhansien euroja arvosta aarteita. Selvä. Joo, aidot kultaset. Kullatut sangat. Joo. Voidaan missä vaan mietin, saataisiko me jotain penkkiä tähän tai jotain tehtyä. Saataisiko me tuosta joku riu... On muuten nää painokat, kun me jaksun kantaa äsken. Tää sitten kotiin tullessa on nää esille, niin muistaa. Se on helvetin hyvä, kun on liian hyvää tehdä siitä. Akuankkanuotio, niin lähtee ainakin. Kattokaas lapset nyt siitä. Ai. Koivuklapia Ivalosta asti tuotuna. Ilmastoteko. Ei tehdä liian iso. Ei. Se on varmaan jotain kaarnaa, mitä voi repiä, mä luulen. Siinä on varmaan yksi semmonen ohut
Tai tuohtahan se on. Mietin, että tässä on varmaan jotain tämmöstäkin. Tässä. Joo. Ajosko sun koupparia? Piti joku ihme piippauksen. Ajosko se? Kato, pienessä on kiinni on ne koupparit kyllä. Tommoset pitää aina olla 3 mukana. Kun... Joo, mulla tekee samaa. Kuva. No niin, nyt me ollaan täällä näin grillaamassa vielä. Vähän on kabanossia mukana ja sitten on totta kai vähän ketsuppia ja sinappia. Ja hyvä tästä tulee. Saatiin just toi notskikin tosta syttymä, tuonne akuankkanuotio perinteinen. Ja syö vielä hetki makkaraa ja sit voidaankin päättää vidi. Kattokaa lapset tätä kuinka tervä puukko on. En tiedä antaisko teidän iskä enää pitää näin tervää puukkoa kädessä mitenkään. Ei oo mikään lastenpuukko tää puukko. Oho, silmää tuli. Pitäis nyt hakea ne milkkarilta saadut suojalasit. Työhanskat. Työhanskat. Taas tuli. No niin. Se on nuotiosammuja. Just ois makkaratikku valmiina. Uskomattomassa terässä on kyllä tämmönen pikkunen linkkari. Tää riittää meille. Kattokaa hetket tätä. Just muistin, että taitaa olla itselleni tuoli tuolla autossa. No joko teltta tai tuoli. Katsotaan kumpi tää on. No niin saata. Tuo näyttää yllättävän mukavalta, kun sitten taas vertaa näin. Ei olla kateellisia, ei ollenkaan. Missä se milkkarin puukko oli? Tämä mies. Just muistin, kun mä näin sen siellä, kun jotain kamoja siirrettiin tossa noin, niin mä huomasin, että siellä oli. Niin mä mietinkin, että mikä tää on, niin tajusin, että ei vittu, mulla on tuoli autossa. Voisin Porterissa hakea ne tuolitkin, nähän lähtee pikaklipsit ihan näin. Auto omatkin tuolit, niin nekin on ihan kiva istua. Vetäkurssi oli ihan saatana. Hinta on vaan semmoinen 10 000. pelkästä laitteesta. Ei kuulu tuo Ketsuppi. minun makkarani päälle. Ei. Onks hyvä sinappi? Sinappi on se ainoa ja oikein. Menikö nenää? Onks hyvä sinappi? On. Onks hyvä sinappi? On. On savu jotenkin. Ai savu tulee sinnekin puolelle. Savu tulee vastatuuleen. On se kova. Hauska toi huure tossa linssassa. Oh. Se vielä liikkuu koko ajan. Niin liikkuu, se on koko ajan erilainen. Et kyllä hyvä veto siellä on käynnissä. Varmaan ruuvarit vähän raottaa. Anteeksi, kenen auto sä oot tullut? Joo, vantaalaisena. Laina-auto. Tossa on toi noin. Siis tää on todella rasittava. Tää alkaa loppua tää avain. Niinku tää, mikä se on, patteri. Joo. Niin se ei välillä suostu avaa noita ovia. Siitäs kuulitte. Ei oo varastettu. Tämä on. Hälyttimet soi ja ruuvimeisseli on tuolla. Etkä sä saanut sitä videolla? En mä sitä ruuvimeisseliä saanut, kun se on vähän tossa takana. Älä kuvaa. Älä ei kuvaa sitä näistä tosta. Oma auto on ja avaimilla. Kyllä juna-asemalta ostettu. Eikä ole. Hetki, miksi avaimissa lukee Volkswagen? Ei. Mä luulen, että tää menee vaan syvemmälle vaan mitä enemmän selittelet. Ei se voi olla silleen. Katsotaanko me niitä varusteita.